Regorda, mä pitää varmaan ottaa se kultana se. Takuma puolta tulee. Mä en tiedä miksi ne meni B:lle, kun ne clear sitä B:n niin nopea. Bonne chance, mes amis. Se saakin halus välttämättä pussa tonne alle. Ei kummallakaan puolella mitään hyvää. Siellä joku? Joo, se on vaan. Sitten ampumaan sen nuolilla. Puolin kans. Mä en mukaan ehtinyt ampua sitä mun näkyy, että mä en ehtinyt ampua. B. Spike planted. Shadows traveling. They will cower. Aika nopea ulti. Neljä tappoa. No, ulti. Ei, täällä on tää uusi miekka. Ei, puukka. Tää on täällä Omenilla. Shameful performance. My ultimate is ready. Placing sentry. Kato, näetkö sä? Joo. Varmaan se osti se. No ei, mut... En mä tiedä. Jos sä tykkää siitä, mut siis... Ei, aika. En tiedä, onko ver... Kultainen pyssy. Tää on kukkakaan, eikö? Aha, vittu. Oh. Welcome to my world. Cover going out. Blinding. Tietenkin meidät lähtee joku. Ai lähti. Joo, killjoy. Ai joo. Ja vaikka me hoitaa 2-0. Mä en kuole, tän takanakin on tyyppi. Silloin Phantom, se voi spämmää niin paljon kuin se haluu noista moukeista läpi, koska ei näy niitä kutijälkiä. Se näkyy vaan itelle. Kato. Kato. Reloading. Aka. So close. One enemy remaining. That's sweet. Could not work out our differences. Match point. I know how this will end. Tää on tätä orbia, ulti. Se on vaan se, että jos ne on slidea, niin mä en välttämättä ehkä osu se. No. Saattaa olla aina ongelma. Hyvä stunni, niitä ne on jo. Tuntas varmaan kaikki. Voi. Tää
out. That works. Cover going out. Enemy spotted A. My ult's ready. Next. One enemy remaining. It's a shame you had to do it. We saw it, but I'm not sure. Oli siellä smokeissa, mä tulin siellä smokeiin. Sos. Yhtä kivaa viperi. Tuon kuhan silmät tuli vaan eteen. Mä en varmaan toi voitti. Varmaan tuolla korkeampi asias kuin muu. Oh no. That is bullshit. Mä en ollut huonoin. Mut nyt mä menen syömään. Vittu, se oli kaksi korkeammin. Come on. Mä tuun kohta takaisin. Ainakin vähäksi aikaa.